tuli blue. Perkele. Saanko mä siitä, kun mä olin osuinko mä? Onks tää se vitun hyttynen edelleen? Mä kuulen sen! Auttakaa mua, Jeesus Kristus! Banaan yks. Joo. Mä otan midin. Lähti. Anna tulla vaan, Dakki. Mulla on tosi hyvä boosti. Sieltä tulee pari. Vessallakin. Yks jäi. Jees vihreä selkä. Kaks vessaa. Mulla loppuu kudit. Toinen jäi. Vessa oli jäänyt. Molemmat. Vessa. Kolmas jäi. Ota Essi. Mikä on tossa? Näytä sieltä. Flashbang. Vittu. Näyttää mitä. Kaksi jää midi. Jäi pala. Oot yksi. Joo, mä valotin kerran. Mä puskan sen heveniä ja hellistä. Heveni jäi. Sori, lipes. Vielä yks sataa vissi. Sehän sitten loppurundi vai? Ei pitäis olla enää oikee kamaa. Midis osuttu. Eteni hiuka. Nice. Mitä siellä tapahtuu? Se seisoo mun päällä tossa noin. Tiiä, sit. Yks konnus. Ei, tappakaa toi! Tulee nää DB. Ylälippa. Lippas. Hei, ihan oikeesti nyt! 10 HP. Hei! Mä en enää ikinä pelaa bossi. Tää oli niin vitun hirveet. Tää on vittu heikko. Nois. Yks HP. Mä en pärjää tällä. Ota kakuja. Mainee pommi. Yks hyppäsi Olafi. Kuja! Jäi! Aika vähän jännittää! Siellä oli viimeinen. Nois! Jäi ku... Nice. Häh? Jäi. Häh? Jungle. Stersi vika. Jäi. Joo. Sori. Loit valolongin. Markun dustit tiedetä. Mä oon sanonut niin monta kertaa, että... Okei, okay, midi puski. Yks fountaini! Täällä tapahtuu. Aika opi! Sirkusmusiikki päälle! Ei! Mikä me? Palotin tonne, mä menen takas fountainiin.
Mulla on mees. Mä oon Fontanilla. Mä tuohon konnosta nytten, no niin. Changing! Aaaa! Siellä on yks B, mä tuun A! Siellä on B-llä jengi, mä tuun A! Ei haittaa, se on lähtenyt täältä pois. Juu. Siellä se kolistelee jossain. Nyt molemmat tulee myöhässä. Mä pelän niin. Ah! Pankki tyhjä! Ei. Mähän tuli hikioni. Ha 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 ha